Vaihtoehto 1. Ole nainen. Parempi vaihtoehto on olla nainen, jolla on isot rinnat. Muista myös tuoda esiin rintojasi. Avoimet kaulaaukot toimivat mainiosti. Jos kuitenkaan rintasi eivät ole esiteltävää sorttia, hyvä takamuskin voi ajaa asian. Muista myös käyttää paljon teinislangia ja näyttää keskivertoa yksinkertaisemmalta ja tyrkyltä. Vaihtoehto 2. Ole kissa. Jos tämä ei ole mahdollista, tulee sinun vähintään omistaa kissa. Mielellään sellainen, joka osaa temppuja. Jos kuitenkin olet itse temppuja osaava kissa, menestys on taattu. Vaihtoehto 3. Ole korealainen laulaja, mielellään yhden hitin ihme. Muista myös omistaa tummat aurinkolasit ja hieman pyöreät posket sekä taidon tanssia. Jos suurempi koreografia ei suju, riittää, että heilutat käsiäsi ja hypit vuoron perään yhdellä jalalla yksinkertaisen biitin tahtiin. Vaihtoehto 4. Ole V-logaaja, joka lokkaa kiistanalaisista asioista, kuten vaikka uskonnosta, naapurista, päivistä tai julkiksista. Vielä suuremman mahdollisuuden omaavat ne, jotka V-lokkaamisen ohella tekevät kansalaisten heille ehdottamia haasteita. Mutta jos todella haluat räjäyttää pankin ja tulla kuuluisammaksi kuin Justin Bieberi, tulee sinun olla rinnakas tanssiva nainen, jolla on temppuileva kissa ja joka V-lokkaa kiistanalaisten julkisten henkilökohtaisista päivistä kansalaisten ehdottamien haasteiden lomassa näyttäen mahdollisimman yksinkertaiselta tyrkyltä.